Venäjän Karjalassa Karhumäen lähellä sijaitseva Sandarmoh on Venäjän luoteisosan suurimpia 1930-luvun vainouhrien joukkoteloituspaikkoja. Yhteensä alueella löydettiin 236 teloituskuoppaa. Elokuusta 37 joulukuuhun 38 täällä ammuttiin tekaistuilla syytöksillä kuolemaan tuomittuja runsaat 7000 ihmistä. Sandarmohon kansainvälinen memoriaali, täällä katkesi monien kansallisuuksien edustajien elämät. Tästä kertoo erikieliset muistomerkit. Suomalaiset muodostavat toiseksi suurimman ryhmän. Heitä on ammuttu Sandarmohissa 815. Suurin osa oli syntynyt Suomessa, 14 syntyi USAssa ja Kanadassa, 7 Pietarin alueella. Muistomerkkiä suomalaisille ei toistaiseksi vielä pystytetty. Karjalan suomalaisen henkilöliiton johtokunnan istunnossa päätettiin syksyllä 2013 ikuistaa niiden 800 suomalaisten muisto, jotka teloitettiin täällä Sandarmohissa Stalinin joukkovainovuosina. Luulen, että meidän tulee muistaa näitä kauhuvuosia myös siksikin, että ne pysty koskaan toistumaan. Ja tulevat sukupolvet tulevat myös katsomaan tätä muistomerkkiä ja he saavat ainakin käsityksen siitä, millaisia aikoja on eletty. Vuodet 1920–35 ovat Karjalan historian suomalaista aikakautta. Karjalan autonomia rakennettiin ja kehitettiin suomalaisten Edvard Jyllingin, Johan Järvisalon, Santeri Nuortavan, Kustaa Rovion, Jaakko Mäen ja tuhansien suomalaisimigranttien ponnistuksilla. 30-luvun puolivälissä Karjalassa asuvien suomalaisten määrä kasvoi 15 000, josta 2/3 olivat Suomesta muuttaneet ja 1/3 Pohjois-Amerikasta. Suomalaiset olivat näkyvissä asemissa neuvosto-, puolue- ja valtion apparaateissa, johtivat suuria tuotantolaitoksia, virastoja, järjestöjä, työskentelivät kulttuuri-, opetus- ja tiedealalla. Monista tuli ammattisotilashenkilöitä. Jyllingin hallituksen talouspolitiikka oli tähdätty kaikkien alueen taloushaarojen nopean ja sopusuhtaiseen kehitykseen, tehokkaasti käyttäen Karjalan rikkaita luonnonvaroja, ennen kaikkea metsää. Silloin perustettiin tasavallan metsätalouskompleksi, rakennettiin jalostustehtaita, paperikombinaatti ja sellutehdas Kontupohjaan, koko Neuvostoliiton tuntema suksitehdas Petroskoihin. Epäilemättä suurena voi pitää suomalaisten panosta Karjalan opetusalan ja kulttuurin kehitykseen. He olivat perustamassa kansallista karjalasta kirjallisuutta, kehittivät julkaisualaa ja suomalaista journalistiikkaa, teatteria ja musiikkitaidetta. Их вклад в развитие Карелии довоенной трудно переоценить. Другое дело, что об этом забыли. Во многом виновато то, что произошло в Советском Союзе во второй половине 30-х годов. Репрессии, большой террор, в котором погибло очень много финнов. Финны оказались фактически главными жертвами вот этого большого террора. То есть в середине 30-х годов финны в Карелии составляли примерно 3% населения. Среди репрессированных в 1937–1938 году доля финнов 41%. Финны были второй по величине национальной группой расстрелянных в Сандармохе после русских. Это 815 человек, по моим подсчетам, 21 из них женщина. И, конечно же, не помнить об этом нельзя, потому что, на мой взгляд, как раз самая главная трагедия финнов в Карелии заключается в том, что после большого террора усилиями власти о них просто забыли. Syyttömät ja unohdetut suomalaiset makaavat Sandarmohissa. 40% heistä rehabilitoitiin vasta vuonna 1989, samalla Venäjän presidentin asetuksella. Se tarkoittaa sitä, ettei heitä kukaan etsinyt. Suomalaiset ovat muistonsa ansainneet. Kyllä he ovat sen ansainneet, nämä ihmiset, jotka on syyttä suotta viety ja tapettu, että kyllä he ovat ansainneet edes muistomerkin, koska monien lapset ovat saaneet kasvaa orpoina, eivätkä ole saaneet minkäänlaista apua valtiolta. Tällä on erittäin suuri merkitys, koska pitäähän ihmisillä olla jonkinlainen esimerkiksi paikka, missä he voisivat käydä, ja kun ei ole hautoja olemassa, jossa he voivat muistella omaisia. Vainovuosien suomalaisuhrit saavat vihdoinkin oman muistomerkkinsä. Se tulee olemaan graniitista valaistu ja metallilla päällystetty evankelis-luterilainen risti, jonka päällä istuu metsäkyyhkynen.
Ne symboloivat vapauden ja ikuisuuden yhteisyyttä. Olemme tässä vaiheessa aloittaneet rahankeräyksen ja kääntyneet eri kansalaisjärjestöjen, eri organisaatioiden ja yksityishenkilöiden puoleen. Jotkut ovat jo puolestaan osallistuneet, mutta käyttäen tilaisuutta haluan kehottaa myös toisia muita ihmisiä, jotka eivät ole toistaiseksi tietoisia asiasta, jotka eivät ole osallistuneet. Käsittääkseni tämmöinen muistomerkki tulee yhdistämään eri kansalaispiirit ja vaikuttaa myönteisesti meidän historian säilyttämiseen.